No niin, morjesta täältä reissun päältä. Tuli tehdä tämmöisen pikaisen pizzatestin tässä. Testin tässä, että tuossa päivällä kaikenlaista hommaa ollut ja näin. Ja tuosta yhdestä paikasta tuleekin, tuleekin sitten videon pätkää. Mutta tosiaan tässä on pizzeria Finlandia Raahessa. Sieltä pari pizzaa. Tuossa on pizzakinkku. Kinkkuherkkusieni, ananas, katka, rapu. Ja tämä on sitten pizza nimeltä Finlandia. Siinäkin on ananas, kinkku, salami ja jauheliha, kohan siinä oli. Mutta joo, teetäänpä tästä pikaiset maistiaiset. On kyllä hyvä. Hyvät pizzat tässä on. on tässä paikassa. Että oikeastaan muualla täällä nyt on tullut kyllä käytyäkään, jos täällä on ollut. Niin näin, mutta on no, tuosta toisesta vielä. On kyllä. Tosi hyvä. on kyllä ihan hyvät, hyvät pizzat, että aika samanlaisethan nämä on, on mutta tuota, annetaan nyt näille, näille arvosanaksi, niin tuota, no 4 kautta 5. On ihan Mä olin muutenkin pizzasyöjiä, niin ei voinut ihan valita, valita semmoista niin kuin olisi halunnut. Että, jos olisi valinnut, olisi ollut varmaan kepaapia ja näin. Vähän muita täytteitä, mutta tämmönen pikainen testi. 4 5, molemmat pizzat. Nämä kuvat ja Nämä tunnelmat, se on moro.